Moikka ja tervetuloa uudelle Koketaan videolle. Tällä kertaa mä tein tommosia tortillarullia. Mä en oikein tiedä miksi muuksi niitä kutsuisi, mutta kun tässä etenemme, niin näette sitten. Mutta mä tein niin 2 eri täytettä. Ja ensimmäiseen mä laitan soijarouhetta, niin kuin tuonne pannulle laitoinkin. Ja sit mä maustan sen ihan tollasella perustakomausteella. Elikkä semmonen takomainen täyte. Tai siis makutäyte tulee niihin toisiin sitten. Ja mä teen soijarouheen sillä lailla, että mä laitan sen vaan pannulle, sinne öljyä, sitten ne mausteet ja sitten vettä about, sanoisinko niin kuin tuplana sen jauheen määrän. Eli esimerkiksi jos 2 desiä soijarouhetta, niin sit 4 desiä vettä. Sanoinko mä äsken jauhe vai rouhe? Anyway, rouhe, soijarouhe. Elikkä tuplana neste, mutta mä oon tehnyt tätä niin monet kerrat, että mä laitan ihan summan mutikassa. Ja sitten lisäilen vettä, jos tarvitsee, ja jos ei, niin sitten sen pitää vaan olla tuossa pannulla vähän kauemman aikaa, että se ylimääräinen vesi siitä sitten kiehuu tai haihtuu pois. Ja tuossa vähän maistoin sitä, mutta totesin, että laitanpa vähän lisää maustetta. Ja sitten siirsin valmiit soijarouheet syrjään sivuun odottamaan sitten tuohon noin. Ja sillä välin tehdään toinen täyde, minkä mä käytin tällaista pirkana tuorejuustoa, paprikatuorejuustoa. Ja mä en oo tätä ennemmin käyttänytkään, niin oli hauska kokeilla nyt tätä uutta pirkana. Niin sanotusti tuorejuustoa, eli tuorevuustoa. Kaikiti. Niin laitoin sen kokonaan nyt sitten tuonne kuloon. Ja sitten pilkotaan sinne paprikaa. Mulla oli suippapaprikaa nyt tällä kertaa valmiiksi jääkaapissa, niin sitä sitten pilkoikin itse asiassa aika paljon. Mä totesin, että mä tarvitsin sitä vähän lisää vielä sitten, koska siis mä en oo ikinä ennen näitä siis tehnyt. Ja mulla ei mitään ohjetta ollut, eli mä oon kyllä syönyt näitä mun siskon tykönä, kun hän on tehnyt, ja häneltä vähän kyselin silleen summan mutikka ohjeita, mutta muuten mulla ei ollut mitään käsitystä, että paljonko niin laittelin sitten sitä mukaan, kun tuntui tarpeelliselta. Näin, sinne sitten paprikat tuorepuuston sekaan. Ja sitten mulla oli pieni punasipuli, laitoin senkin sinne. Näissä on tosi kiva, että sä voit tosiaan ihan niin kuin normitortillojenkin kanssa niin laittaa sitten täytteeksi ihan mitä haluat. Mulla oli yllättäen periaatteena tässä se, että vähän se taas, että mitä jääkaapista löytyi, niin sellaisia laitoin. Vaikka olin tosiaan ton paprikapuuston kyllä ostanut ihan tätä varten, mutta silti. Ja sipulitkin sitten sinne sekaan. Ja välis vähän sekoittelin ja katselin, että tosiaan kuinka löysää siitä tulee tai mikä on löysä vastakohta. Vahvaa. Ja mäkkää.
Sit mä tosiaan tässä vaiheessa pilkoin tonne vähän lisää paprikaa, kun se oli vähän liian löysää vielä, niin kun sitä kerta mulla oli, niin paprika. Tää on usein aika makeeta toi suippapaprika, tai makeampaa kuin normipaprika, niin se on tosi hyvää sitten tosiaan. Sitten ruvetaan rullailemaan. Elikkä ensin vähän leikkasin revin elmukelmusta semmosen järkevän kokoisen palasen tuohon jo valmiiksi viereen. Ja sitten eli sitten otetaan tortilla. Näin. Ja aloitetaan ensin tosta soijarouheesta. Se on jo tossa kivasti vähän jäähtynyttä, niin ei palan näpit sitten kun rupää pyörittelemään. Että eikä ihan hyvä, että ei ihan suoraan pannulta tuohon pistä kääriten, että vähän aikaa olla pöydällä ja mä yritin levitellä soijaa silleen suukot hyvin tasaisesti joka puolelle, koska sitten kun sen pyörittää ja leikkaa, niin usein siellä ne reunapalat on sellaisia, näette sitten kun ollaan siinä vaiheessa, mutta pyrin niin kun saamaan mahdollisimman paljon sillä lailla, että sais niin kun hyviä paloja sitten siitä, mutta en nyt loppujen lopuksi tiedä, että hyödyinkö minun yrittämisestä yhtään, että pakostakin sinne tulee se molempiin päihin sellainen NS huonompi pala. Maultansa ihan sama, mutta ei ehkä näytä niin hyvältä. Ja mä en vissiin tässä aluksi sitä sanonutkaan, mutta mulla oli tosiaan kaveri tulossa kylään. Ja hänen niin kun ne synttärit pidettiin mun kanssa nyt sitten, niin sen takia sitten laitan vähän pöydän koreaksi hänelle, niin nämä ovat sitten sitä varten. Ja tosiaan tein nämä niin kuin edellisenä päivänä nämä rullat, niin ne sai vähän tekeytyä sitten jääkaapissa. Ja tämän erityisesti sain mun siskolta, joka on näitä ennemmin tehnyt, niin kertoi, että tää on ihan järkevää tehdä sillä lailla, niin ne pysyy sitten paremmin kasassa. Ja nyt sitten tästä rullataan rolling. Vähän yritin painella, että tulee tasainen rulla ja tiivis, pysyy kasassa. Ja sit kun on rullattu, niin toi elmukelmu siihen rullataan päälle. Vähän hokemista ensimmäinen. Mutta näin. Melkein näin. Sitten tehdään tosta paprikapuusta-täytteestä, missä nyt tosiaan on paprikaa, punasipulia, vähän kapriksia, ihan hitusen laitoin, muuten suolaa myös pitäisi nyt näkynyt, mutta siinä kun maistelin sitä, niin olin, että no ihan joku ihan hitunen kaipaa, että riippuu tosi paljon siitä tuorejuustosta tai puustosta, mitä käyttää, niin muistakaa aina maistaa. Ja tästä tuli ehkä, mä en oikein tiennyt, että paljonko mun kannattaisi laittaa koska toi oli kuitenkin silleen märempää, löysempää kuin toi soijarouhe, niin näin jälkikäteen ajatellen, niin en olisi laittanut noin paljon.
Ja sitten taas rullaillaan. Tää oli paljon sotkevampaakin tämä tuore puusto tortillarulla. Piti ottaa sieltä yksi paprikan palanen pois, kun se meinasi plumpsahtaa pihalle. Plumpsahtaa, plumpsahtaa, plump, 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 plumpsahtaa. Ja sitten taas elmukelmu sieltä. Sieltä niin. Mä todella vähän käytän elmukelmua, niin mä mietin tossa, kun mä käytin, että koskaan mä oon ostanut tän paketin, niin kun oikeesti tää on kulkenut mun mukana varmaan 3 eri kämpässä tai jotain vastaavaa, I don't know, mutta tulee todella vähän käytettyä, niin toi on nimittäin toi repimissysteemi tossa toiminut enää pitkään aikaan, niin mietin vaan siitä. Mutta näin, niistä tuli 4 rullaa, eli 2 tosta soijasta ja 2 sitten puustosta ja ollaan yellow seuraavassa päivässä. Eli laitoin ne tossa sitten jääkaappiin yön ylitte ja nyt ollaan sitten seuraavan päivän aamuna. Mä rullailen ne ulos tuolta ilmukelmusta. Ja leikkailen ne sitten. Eli tästä mä just puhuin, että nämä pääpalat on niinku tällaisia rumia. Niin sanotusti, että sit tulee vaan nätimmän näköisiä, mutta noi pääpalat on ihan kätsyjä tässä, koska sit siinä saa niinku tehdessä jo itse napostella niitä. Niin se on aina hyvä, että on aina tekijälle siinä jotain naposteltavaa. En oikein osannut päättää, että kuinka paksuja ja ohuita niistä leikkaisisin, mutta ihan hyviä sopivia niistä sitten tuli. Noin. Ja ihan hauskan näköisiä. Tollaiselta näyttää sisältä soijaruohen kanssa. Sitten otettiin paprikavuusto rulla. Ja se oli vähän tommonen lippanaisempi. Toi pysyi niin kuin paremmin kasassa tollasen jämäkkämmän täytteen kanssa. Mä huomasin. Toki voisi ihan hyvin laittaa niin kuin soijarouhetta ja jotain tuorevuustoa, etc. Et tosiaan ihan mitä vaan, mikä onkaan. Mikä makunystyröitäsi ilahduttaa eniten, niin sitä sitten. Sitten mä yritin miettiä, että miten mä ne tuon asettelisin hauskasti. Meinasin ensin laittaa tolleen joka toinen, mutta ei se oikein sitten ollut hyvä tossa alustalla, vaan päätin sitten, että ei kun laitan sitä nyt vaan ihan riviin omiansa ja vierekkäin sitten ne. Noin. Ja sitten mä tässä maistoin noita pääpaloja vielä, että miltä sitten nyt seuraavana päivänä sitten maistuu tortillan kerran. Uskaltaako todellakin laittaa siihen pöydälle? Joo, kyllä. Soija Tex-Mex. Toi soijarouhen kanssa oli ainakin tosi jees. Tosi jees. Ja sitten paprikavuusto, paprika, punasipuli, kopriksia, hitusen suolaa. Jep.
joku sanomatta. Ja sekin oli ihan hyvä maku, mutta just ehkä vähän liikaa sitä täytettä. Ensi kerralla laitan vähemmän, mutta sitten laitettiin pöytä koreaksi. Mulla oli muutakin tarittavaa siinä sitten. Limpsaakin sieltä. Totta kai kahvia juotiin. Tietysti. Ja siellä oli hänelle sitten hänen laajansa. Laaja. Ja sitten mä vielä tässä lopussa näytän, että mitä muuta mulla oli tuossa pöydässä. Semmoista mustikkapullaa ja nää oli ihan sikahyviä. Oon syönyt kyllä ennemminkin, mutta todella iso suositus on nam. Sitten nää Lidlin pretzelit on kans tosi jees. En tiedä miksi, mutta ne maistuu paremmalta kuin muut pretzelit. Ja sitten mä just satuin näkemään